Noin, pohditaanpa seuraavaksi transistorin käyttöä kytkimenä vähän ennen kuin mennään eteenpäin. Skipataan tätä materiaalia vähän matkaa nyt eteenpäin tässä vaiheessa. Siis meillä nyt olikaan ne kytkimet. No jossain on ihan hirveästi. Elikkä nyt nyt transistori siis toimii kytkimenä silloin, kun se virta on maksimissaan. Silloin se on kiinni oleva kytkin. Ja sitten, kun virtaa ei kulje, IC, kollektorivirta on nolla, niin se on must green. Kun ei kollektorivirtaa kulje, niin sitten se on niinku auki oleva kytkin. Nyt äsken mä oon nyt muutamaa sivua skippasin tuonne ylöspäin tätä materiaalia. Mä ajattelin, että käydään tämä nyt tässä välissä läpi. Elikkä nyt mä tuossa äsken sanoin, että se paikka, missä se saturaatio tapahtuu, niin se on täällä, kun VCE on nolla. Käytännössä se on siis se tilanne, että nämä transistoriominaiskäyrät noudattaa tämmöistä, niin kuin lukee niin kuin nämä siniset käyrät. Eli tässä nämä on aina tietyllä kantavirran arvolla saadaan yksi tämmöinen käyrä. Kun kantavirtaa kasvatetaan, niin saadaan eri kollektorivirtoja sieltä ulos. Mutta kuitenkin tässä nyt silloin se toimii siis kytkimenä silloin, kun ollaan täällä viivotetulla alueella. Se on niin kuin kiinni oleva kytkin kyllästystila. Ja sitten täällä, kun tuo kantavirta on nolla, myös IC on lähes nolla, mutta sillä voi silti ihan pienen pieni nollasta poikkeava kollektorivirta silti kulkea. Sen takia täällä on vahvasti kylläkin liioiteltuna tätä matalaa aluetta täällä. Että se ei noin suuri tietenkään, se on ihan nanoampeerien luokkaa se virta, mikä sillä saattaa kulkea silloin, jos tuo kantavirta on nolla. Menee tallennukseen. Siitä alusta jäi ihan pikkupätkä sitä eka osasta menemättä. Palataan näihin käyriin kohta tarkemmin, mutta katsotaan tuo transistorin toimintaa kytkiminä nyt esimerkin avulla. Eli vaikka tämmöinen transistori LEDin ohjauksessa. Eli tehdäänpä tämmöinen kytkentä. Meillä on tässä transistori. Tuo RC ja sitten meillä on päästösuuntainen LEDi. RB, RC, täällä on siis LEDi. Täällä pannaan vaikka tuo VCC, on vaikka 15 volttia. Tuossa meillä on transistori ja jos olkaa se nyt vaikka tämä BC547C, eli se virtavahvistuskerroin olisi tuolle transistorille. Beta on 420, eli se on aina vähintään sen
Nyt tuosta ledistä tiedetään, että se on tuommoinen valkoinen ledi. Näitähän on erilaisia. Se on tuommoinen Luxeum emitter. Jolle nuo, menikö se nyt jo ohi mulla se sivu? Ajatellaan, että se on vaikka tuommoinen valkoinen ledi. Nyt tämä päästösuuntainen jännite on, tämähän on nyt isompi kuin sillä p-diodilla, eli se on 3,4 volttia. Ja se kestää, muistaakseni, oliko sitä virtaa sanottu jossa, on vähän huono tuo sivu. Missä se nyt oli? mA. Parempaa sivua. Mä vaan otin tuon tuolta. Joo, 350 milliampeeria se nyt sulle. Kyllä. On se kyllä aika hurri. Katsotaan, saanko me laskettua. Eli tuo, jos nyt lähdetään siitä, että mitoitetaan se vaikka 100 milliampeerille, niin ollaan varmasti tuota turvallisella alueella. Tuo olisi 3,4 volttia tuo diodin jännite. Niin nyt kysymys on tässä kuulus, että miten meidän pitäisi valita tuossa nuo vastusten arvot. Transistori johtaa, eli tuo diodi, toisin sanoen, että tämä diodi valaisee, minkälaiset meillä pitäisi vastusten arvot siinä olla. Ja nythän me tiedetään, että jos tuo 15 volttia on jännitelähde, tuolla on 3,4 volttia. Ja nyt silloin, kun me tyypillisesti kun se transistori on nyt siellä kyllästystilassa, niin tämä on VCE, eli tämä jännite tällä välillä on joko, se on hyvin pieni. Ideaalitilanteessa nolla, mutta käytännössä se on vähän nollasta eriävä, eli se olisi niin kuin VCE on käytännössä luokkaa 0,2 volttia. Eli nyt se, silloin ollaan täällä yleistä kuvaa. Täällä, eli tyypillisesti tämä VCE-sato on, milloin mennään kyllästystilaan, niin se on noin 0,2 volttia sitten semmoinen niin kuin aliarvo. Ideaalitilanteessa nämä käyrät nousis ihan pitkin tätä pystyakselia täällä, mutta niin kuin todellisuudessa ne siis menee tuota tietyssä kulmassa. Mutta tämä on se alue, että silloin ei ole vielä se kanta-emitterijännite ylittynyt, että se transistori
on tuota, se on se VBE on estosuunnassa. Mutta ei nyt anneta sen sotkea meidän ajatusta. Meidän nyt riittää tietoa, että silloin kun se transistori toimii kiinni olevana kytkimenä, eli johtaa, niin tämä VCE on siis hyvin pieni. Nyt me tuosta voidaan silloin tuo jännite laskea, eli se on tuo 15 volttia miinus 3,4 miinus 0,2. Neljä miinus 0,2, eli 15 miinus 3,6. Yksitoista piste neljä. Ei, mutta semmonen nyt tuli tuossa, mulla on nyt ajatus virhe tähän kytkentään, että nuo täytyy olla samassa haarassa, voi hitsi. Taas rupesin tässä nyt kikkailemaan. Nuo täytyy saada tuohon peräkkäin tuohon samaan haaraan. Näinhän se niin kuin normaalistikin on. Tuo muuten menee vaikeaksi. Anna se ledi tuohon. Sitten tuolta tuo ohjusvirta siihen. Ja nyt silloin se IC, siis tänne haaraan menevä virta, on se 100 mA. Vähän helpommin ratkeaa tämä tehtävä. Eli 3,4, 0,2, 15, eli nyt se siis se ERC on se 15 miinus 4 miinus, joka oli se 11,4. Ja kun sitten oli todettu, että nyt pannaan se 100 milliampeeria virtaa tästä ledistä läpi. Eli se on tuo ledin läpi menevä virta, joka on samalla tietenkin tuo kollektorivirta. Virta. 100 milliampeeria, no tällä tiedollahan me voidaan laskea tuolle RC:lle arvo. U per I. Eli tuo 11,4 jaettuna 100 milliampeerilla. No se on tietenkin 114 ohmia. Ja nyt kun me tiedetään virtavahvistuskerroin, niin me voidaan laskea IB. Tuo IC per beta. Saadaan 20, sieltä saadaan. Se 100 milliampeeria eli 0,1 ampeeria. 2,38 kertaa 10 siinä miinus 4.
Noin. Sitten. No tämäkin on rinnan kytketty tämä RB. Eli nyt tuo 15 volttia kuluu tässä RB:ssä plus tässä kantaemitteriliitoksessa. Eli tässä menee se 0,7 volttia. Nyt tänne jää silloin jännitteeksi, koska tämähän on rinnan kytkentä. Tässä pisteessä on tämä sama 15 volttia vaikuttaa molemmissa haaroissa. Sekä suoraan tästä näin että täältä. Eli tännehän silloin jää 14,3 volttia. Josta nyt RP:lle pitäisi saada sitten arvo laskettuakin. On tuo 14,3 volttia jaettuna 2,38 kertaa 10 miinus 4. Kuusikymmentä kiloohmia pyöristi. Kuusikymmentä piste yksi. Noin, eli pointti on tässä se, että käytännössähän meidän se tilanne on tämä, että meillä esimerkiksi, jos me halutaan tuommoinen kytkin rakentaa, niin meillähän on se ledin arvot on tiedossa ja transistorin speksit on tiedossa. Sen jälkeen meillä on käytössä joku jännitelähde. Ja yleensä nuo vastukset sitten täytyy laskea, eli näinpäähän se menee. Eli transistorin datalehdistä saadaan tuo virtavahvistus ja tämä diodin jännite, päästösuuntainen jännite näkyy diodin datalehdestä ja samaten sitten se virran kesto. Eli tämähän periaatteessa pystyy siis tekemään suoraan ilmankin transistoria, mutta se pointti on nyt siinä, että me voidaan nyt paljon pienemmällä virralla ohjata tätä lediä, koska se on vaan nyt mikro, tai 10 potenssiin miinus 4 kokoinen tämä kantavirta, millä me saadaan tämä syttymään. Tai sitten jos me laitetaan siihen säätövastus tähän esimerkiksi, jolla sitten säädetään ja resistanssia suuremmaksi, että virta pienenee, jolloin sitten se enää ei sytykään. Tai sitten ihan niin kuin mekaaninen kytkin aukaisemaan. Että monissa käytännön sovelluksissahan siis sitten tässä LEDin paikalla voi olla joku semmoinen relee esimerkiksi, joka on tämmöinen magneettimekaaninen kytkin, joka tarvii hyvin suuren virran, ampeerien luokan virran ohjaukseensa, niin silloin se on näppärä tehdä transistorilla. Se releen ohjaus. No, tämä nyt on yksillä kiinteillä arvoilla laskettu, että joten se minä pelkäsin nyt, että tuossa se 350 milliampeeria, mikä mulla siinä oli tuossa datalehdessä, oli niin iso, että ne olisi mennyt nuo resistanssit aivan olemattoman pieniksi. Niin minä nyt laskin vain esimerkinomaisesti käyttäen 100 milliampeeria tässä, mutta kyllähän tämä menetelmä sinällään toimii aina. Eli nythän siinä on, sillä ledillähän on tietty minimiarvo, millä se niin kuin alkaa toimia. Ensin ehkä vähän himmeemmin. Käytännössä se toimii niin, että kun menee vähän virtaan, niin se ensin ei palaa ollenkaan. Ja sitten se pikkuhiljaa alkaa palaamaan. Sitten se palaa täydellä kirkkaudellaan. Sen jälkeenhän se enää ei siitä kirkastu, vaikka virtaa nostaa, kun se maksimivirta-arvo ylittyy, niin sittenhän se hajoaa. Että tämähän tietenkin on tässä. Tässä on tietyt rajat, joiden välissä tämä kytkin toimii.
Tästä yläpäästä se rajoittaa tietenkin sitten sen ledin se maksimivirta. Siis tuo virtavahvistus on 5C per IB, se on määritelty niin. Veitta on IC per IP. No nyt tietenkin jos tämä nyt laskee sitten, tämä nyt se 350 milliampeeria oli se maksimi, eli nyt jos katsotaan tuolta RC:n arvo, eli tuota, nämä jännitteitä ei muutu miksikään. Eli VRC on koko ajan se tuo 11,4. Eli jos se nyt siis se jaetaan 350 milliampeerilla, niin tuota alaraja RC:lle on 33 ohmia. Koska nyt jos RC on pienempi kuin 33 ohmia, niin virta tässä haarassa ylittää sen 350 milliampeeria, joka oli tämän diodin yläraja, minkä se kestää. Nyt minä en ole ihan varma, että kuinka paljon sinne pitää sitä virtaa laittaa, että se sitten täydellä liekillä palaa, että sehän on vähemmän kuin se 350, joka se on se maksimiarvo. Että se nyt oli saanut tuommoinen sivistynyt arvo, se 100 milliampeeria, että se sillä mahtaisi toimia jo. Mutta en ole testannut käytännössä. Se pitäisi tietenkin tuota rakentaa se kytkentä käyttäen sitä tiettyä diodia. Pannapa siitä uusi kalvo vaikka vielä tuohon. Eli tämä kyseinen diodi, mitä minä tässä nyt käytin, sen tyyppi oli siis LXHLBV02. Mä nyt tarpeeksi simuloimaan tätä. Miten se meni? Tässä ehkä vähän paremmin valmistella nämä LXHL, LXHLBV02. Ja nyt datalehdestä näkyy, että se suurin virta, minkä se kestää 350 milliampeeria. Ja päästösuuntainen kynnysjännite oli se. Tämä oli se, paljon mulla oli siis 3,4. Elikkä nyt siis tässä esimerkissä vaan olin tarkoituksella käytin pienempää virtaa. Että jos nyt haluaa tuota sinne diodiin syöttää sen 350 milliampeeria,
otettaisiin 350 milliampeeria. Silloinhan tuota tuo RC on siis jännitetään ei muutu miksikään tässä, se on siis kun tällä ei nämä resistanssit ei muutu, jännitekään ei muutu. Jos jännitelähde ei muutu, eli tuo RC on jännite on 11.4 jaettuna tuolla siitä saatiin noin 33 ohmia. Eli tämä on nyt se ehdoton, tämän pienempi ei se vaan RC voi olla. Muuten kärähtää. Toivottavasti tuon selitti sitä. No se, että kuinka suuri se sitten vastaavasti voi olla, niin sitä minä en nyt tiedä, koska sitä ei tuosta nyt äkki katsomalla, minä en tuosta datalehdestä nähnyt sitä, että oliko siinä tästä nyt sanottu sitten sitä tarkemmin, että minkälaisella virralla se nyt vielä toimii. Se varmaan joku kuvaaja sieltä löytyisi, josta sen näkisi. Kun tässä nyt ei hirveästi ole tätä aikaa, niin ei niinku... Tuolla tuo käyrä muuten kertoo jotakin tähän asiaan liittyvää. Eli tämä on normalized relative luminous flux. Nyt tuo näyttää, miten se kirkkaus käyttäytyy, eli se, tuota, miten se valo on määrä siinä ledissä. Niin itse asiassa se oli aika sivistynyt arvo, että se tuolta 100 milliampeerilta se lähtee tämä käyrä, eli sillä se niin kuin jo valaisee. Mutta se niin kuin näette, niin sitten mitä enemmän sinne työntää virtaa, niin sitä enemmän sieltä tulee valoakin ulos, mutta tuossa tulee sitten se raja vastaan. Mutta siis 103,5 milliampeerin. Jolloin sitten tietenkin nyt se vastus on jossain välillä 114 ja 33 välillä on oltava se etuvastus, että se toimii. Juu, kyllä näinhän se voi sanoa, että tuo on nyt se tarkalleen ottaen vastaus. Koitetaanpa saada se mahtumaan sinne. Eli RC on välillä 33-114. Juuri näin. Nyt sieltä Moodlesta löytyy sitten jokunen YouTube, no niin, no tuo RB vastaavasti, tuota, sen voi sitten laskea ihan samalla oletuksilla. En nyt tehdä, jatketaan siitä nyt ennen, kun on tätä asiaa aika paljon. Katsotaan tuolta, onko ne videot transistorikytkimenä. Minäpä näytän yhden esimerkkivideon vielä sitten tähän kytkimeen liittyen. Tuolta oikeastaan voisi olla sama, että katsotte itse nämä videot. Täällä on tehty tämmöinen hämäräkytkin käyttäen LDR-vastuksia tai yhtä LDR-vastusta. Niin minä en nyt käytä tähän näiden videoiden näyttämiseen, että video tai videon sisällä niin on vähän tyhmää. Mutta niin kuin, käykää tuolta katsomassa nämä. Eli tässä on nyt ensinnäkin rakennettu tuommoinen samanlainen, just käyty tämä sama analyysi läpi vähän toisenlaisille piireille.
toisenlaiselle diodille pienempi jännitelähde. Sitten tuota täällä on lisätty tuommoinen LDR-vastus, jonka resistanssi näkyyköhän se tuossa. Panna voi tuota nyt vähän tuosta pyöräytettä. Noin. Näkyy tuo kytkintä kuitenkin. Eli tämä LDR-vastus toimii niin, että kun se on pimeässä, niin se resistanssi on hirveän iso. Kun se on valo, siis se on luokkaa satoja kilo-ohmia. Olikohan se yli 200 kilo-ohmia. Sitten kun se on valossa, niin se on luokkaa 500 ohmia, että se muuttuu rajusti. Niin tässä on sitten tässä videolla näytetään, että miten tätä voidaan käyttää aktivoimaan tämä tuota transistorikytkin ja tuo ledi. Eli ledi syttyy ja sammuu tätä peitetään tai pannaan valoon tätä vastusta. Eli näin yksinkertaisesti voidaan tehdä joko valolla tai pimeällä aktivoituma hämäräkytkin. Eli tuota, sitten vaihdetaan vaan näiden paikka, LDRn ja vastuksen paikka, niin saadaan se toimimaan toisinpäin. Voitte tuolta sen katsoa nuo videot, niin tuota, ei käytetä siihen nyt aikaa. Ja mennään tuohon transistorin vahvistumiseen seuraavaksi. Ja nyt se semmoinen peruskytkentä, yhteisemitteri kytketty transistorivahvistin kytkentä näyttää tämmöisiltä. Mutta ennen kuin mennään tämän sieluelämään tarkemmin, niin minäpä taas vähän piirrän tuonne. Kyllä täti piirtää ja kertoo. Minä piirrän tämän ominaiskäyrän, tai kuormitussuoran. Todettiin, että tämä transistori noudattaa tätä kuormitussuoraa. Ja nyt me on tässä vaiheessa tarkasteltu niitä kahta ääripäätä, silloin kun se on, toimii kytkimenä näissä ääriasennoissa. Mutta nyt sitten suurimman osan tätä kuormitussuoraa se siis toimii vahvistimena. Mitä se nyt käytännössä tarkoittaa, niin minäpä piirrän tuon kuormitussuoran tuohon. Pitäisi olla suora, no on se nyt suuri. Täällä on nyt tuota se IC Max, täällä on se VCC. Käyttöjännite on tuo kohta, missä se leikkaa tämän vaaka-akselin. Ja nyt sitten muistetaan tämä juttu, että minkälainen yhteys meillä oli IC ja IB välillä. Eli virtavahvistushan oli tämä beta on IC alla IB. No nyt jos me tänne transistorin kannalle tuodaan joku kantavirta. Ajatellaan, että meillä on vaikka esimerkiksi meillä on tämmöiset arvot, että meillä on beta on 100 ja tuodaan tuonne transistorille IB, joka on suuruudeltaan no pannaan vaikka 1 milliampeeri. No silloin me välttämättä voidaan laskea tuolla tuota virtavahvistuksen avulla, että vastaava kollektorivirta on 100 milliampeeria. No jos me tuodaan vaikka 5 milliampeeria, niin silloin kollektorivirta olisi 500 milliampeeria. Jos tuodaan 10 milliampeeria, silloin meillä on 1000 milliampeeria, eli 1 amperi.
Elikkä jos meillä on vaikka tuolla se 10, eikö siis 1 amperi. No isoja vähän nuo luvut, mutta ei se nyt haittaa. 1 amperi, 0,5, tuolla olisi sitten 0,1. Elikkä käytännössä nyt tämä toimii siis tällä alueella, tämä IB on vakio, lähes tuonne päähän asti on 1 milliampeeri. Tässä meillä on vakio suora, eli jolla IB on 5 milliampeeria. Ja täällä meillä on suora, jolla tämä IB on 10 milliampeeria. Nämä pikkusen yksinkertaistaan tätä. Oletetaan, että se pikkusen nämä nousee tänne oikealle, mutta ne on lähes suoria. No, mikä tässä on nyt se pointti? No nythän todettiin, että se transistori toimii pitkin tätä kuormitussuoraansa. Eli nyt jos me tiedetään kantavirta, mikä me syötetään sinne transistorille, niin me tietenkin ensin voidaan välittömästi laskea vastaava kollektorivirta. Mutta samalla me tiedetään kollektori- ja emitterivälinen jännite myös. Mitenkä mä nyt saisin tuon tuohon? Tuu lähtee ihan väärään suuntaan. Mulla. Lähti pois väärin. Eli jos me tuodaan IB:tä 1 milliampeeri, niin tämähän leikkaa tuon kuormitussuoran tuolla, niin se vastaa täällä tuommoista VCE:n arvoa. Ja jos meillä tuodaan kannalle 5 milliampeeria, niin se leikkaa kuormitussuoran tuolla. Se vastaa tuommoista VCE:n arvoa. Jos me tuodaan 10 milliampeeria, se leikkaa tuon kuormitussuoran tuolla. Jos meillä nyt vaikka VCC täällä olisi 15 volttia käyttöjännite tällä vahvistimella, niin silloin tuo olisi suurin piirtein puolivälissä. Meillä siellä voisi olla niin 7,5 volttia. Tuossa on ehkä nyt se joku 0,5 volttia ja täällä on joku 18 volttia. Eli nyt se pointti on tässä, että me sillä pienellä kantavirralla määritellään samalla, että minkälainen meillä on kollektorin ja emitterin välinen jännite. Eli nämä kolme muuttujaa sitoutuu yhteen tämän kuormitussuoran avulla ja tuon virtavahvistuskertoimen avulla. No miksi mä en saa sitä nyt piirrettyä tuonne? Ei tuota ollut tarkoitus ottaa pois. No, kokeillaan nyt piirtää sitä kanssa. Ja mikä tässä kannattaa huomata vielä, että jos meillä on iso kantavirta, sitä vastaa pieni kollektorivirta. Eikö siis hetkinen, nuo on mulla väärinpäin tulla. Menee aivan sekoilissa tämä homma.
Eli jos meillä on tuo IB on 10 milliampeeria, niin sitä vastaa 1000 milliampeeria tuota IC:tä. Eli tuolla on 10 milliampeeria, 5 milliampeeria ja täällä on 1 milliampeeri. 1 milliampeeria vastaa 0,1 ampeeria ja niin edelleen. No, tässä nyt sitten nähdään, että tätä pientä kantavirtaa vastaa suurin kollektori-emitterivälinen jännite. Suurta kantavirtaa vastaa pieni kollektori-emitterivälinen jännite. Ja nyt itse asiassa nyt tämä VCE on se vahvistettu jännite, mikä me sieltä transistorin vahvistimelta saadaan. Ja koska tämä on nyt näin päin, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on kääntävä vahvistin, eli tulo- ja lähtöjännitteet on vastakkaisessa vaiheessa. Minä voisin yrittää tuohon vielä hahmotella sitä kytkentää noin pääpiirteissään, eli meillä täällä siis on jännitelähde. Sitten meillä on kaksi kappaletta kantavastuksia. Tuolla on tuo transistori, eli se transistorin vahvistin kytkentä on siis tämän näköinen. Periaatteessa tämä jännite tällä välillä on se vahvistettava jännite, ja me saadaan sitä vahvistamista ulos. Se käytännössä siihen laitetaan, voidaan laittaa kuormitusvastus tähän välille, mutta niin kun se ei muuta sitä perusajatusta. Ja nyt sitten se syöttöjännite, mitä me sinne syötetään, niin se on nyt siis tänne kannalle menevä jännite. Eli tänne viedään se meidän syöttöjännite Vin. Ja tämä VCE on pois tuleva jännite. Eli nyt tällä pienellä kantavirralla säädetään tätä V-inniä suhteessa maihin tämän vastuksen kautta. Ja tuolta väliltä saadaan sitten se vahvistettu jännite. Eli käytännössä siis me tänne syötetään esimerkiksi jotakin tuommoista AC-signaalia, jonka amplitudi on tuommoinen. Ja me täältä sitten autista saadaan ulos signaali, joka on vastakkaisessa vaiheessa, ja se on huomattavan paljon suurempi amplitudiitta. Taajuushan tässä ei muutu. Amplitudi vaan muuttuu. Eli huipusta huippuun, peak to peak muuttuu. Sehän siinä vahvistimen idea meillä on. Nyt siinä laboratoriossa se vahvistus on noin 3. Eli jos me syötetään sinne esimerkiksi 100 millivolttia, niin me saadaan semmoinen reilu 300 millivolttia ulos tästä transistorin vahvistimesta. Tässä on nyt tämä kytkentä täydellisenä. Eli tässä on pari tämmöistä kondensaattoria lisätty. En nyt mene tässä yhteydessä siihen. Tämä C1 estää tasajännitteiden tasajännitekomponentin menon tänne kytkentään, koska jos muistetaan, niin se kondensaattorihan oli semmoinen, että se ei päästä tasavirtoja lävitseen. Tänne syötetään signaali ja tuolla tuo V-out näette, tuolta saadaan se sitten se vahvistettu signaali tuolta ulos. Ja nyt siinä tässä tämä ominaiskäyrästö, siis me säädetään nyt se tämä niin sanottu toimintapiste keskelle tätä meidän kuormitus suoraan niin, että nyt se nämä kollektorivirran arvot ja nämä VCE:n arvot pystyy toimimaan symmetrisesti tämän keskikohan suhteen.
Nimittäin nyt jos tämä toimintapiste, tämä Q point on hyvin paljon täällä, vaikka tuolla kohtaa noin, se tuo hiiren kursori nyt on, niin silloinhan se ei pysty vahvistamaan oikeastaan ollenkaan näitä pieniä jännitteitä. Se signaalin keskikohta tulee tuohon kohtaan. Vastaavasti, jos se on täällä, niin se ei pysty vahvistamaan suuria jännitteitä, näitä VCE-arvoja, koska täällä ei ole pelivaraa. No, tämä on nyt tämä yritetty nyt esittää tässä kuvassa nyt sitten niin kuin se koko systeemi, miten tämmöinen vahvistin toimii. Transistorin vahvistin. Toisin sanoen, eli nyt me säädetään tämä toimintapiste. Se tapahtuu laskemalla niille vastuksille sopivat arvot. Katsotaan se tässä vielä, jos ei tänään, niin ensi kerralla, että miten me lasketaan ne arvot. Sillä laboratoriossa me joka tapauksessa tullaan sitten mitoittamaan nämä neljä vastusta siitä kytkennästä. Eli se transistorin vahvistin justeerataan ne DC-arvot näillä neljällä vastuksella sopivaksi. Eli se toimii nyt sitten sen toimintapisteen suhteen mahdollisimman symmetrisesti. Ja nyt se pointti on se, että me asetetaan DC-jännitteet tämän käyttöjännitteen avulla niin, että nämä neljä vastusta saa sopivat arvot. Mutta se itse vahvistettava signaali meillä on siis AC-signaali. Mutta nämä neljä arvoa täytyy, no vastusten arvot täytyy justeerata kohdalleen niin, että se on tämä toimintapiste keskellä tätä meidän kuormitussuoraa. Eli nyt jos ajatellaan, täältä meille tulee IB, kantavirran arvo, 46 mikroampeeria, joka on nyt keskellä. Tämä on nyt tämmöinen keskimmäinen arvo tälle meidän kantavirralle. Niin silloin me tästä kuormitussuoralta nyt voidaan tulkita, että okei, sitä vastaava kollektorivillan arvo on 4,8 milliampeeria. Mutta samalla me myös nähdään, että sitä vastaava kollektoriemitterin jännite on 2 volttia. Vastaavasti, jos me nyt tuodaan pienin kantavirran arvo, IB, joku suurin kantavirran arvo, tuohon. Sitä ei ole nyt tässä sanottu, että paljonko se IB on. Se on noin 80 mikroampeeria tuon perusteella. Eli se sattuu tuolle 80 mikroampeerin käyrälle. Niin sitä vastaa 7,7 milliampeeria kollektorivirtaa. Nämähän on suoraan verrannollisia toisensa. Niin tuosta tulee se 2 volttia, ja sitten jos tuossa tuo IB on tämä 46 mikroampeeria, sitä vastaa 4,8, ja se on tuo 5,8 volttia. Minä selitin huonosti. Alkaa tämä ajatustoiminta pätkiä tässä. Ja täällä jos tuodaan pienin kantavirran arvo, se on tuolla 20 mikroampeerin käyrä leikkaa tämän kuormitussuoran. Sitä vastaava kollektorivirran arvo on tuolla 2 milliampeeria ja sitä vastaava kollektoriemitterin jännite on 9,3 volttia. Eli me siis näillä pienillä kantavirralla ohjattuna saadaan nyt sitten siis siinä ulostulossa, vahvistamista ulos tässä esimerkissä jännite, jonka keskikohta on 5,8 volttia. Se ei ole siis nollassa, vaan siinä on 5,8 volttia DC:tä. Se minimiarvo on 2 volttia, maksimiarvo on 9,3 volttia. Tuossa on se, niin kuin se tämä on se käyrä, miten se kantavirta vaihtelee, mikä sinne syötetään. Nyt sitten se, mikä se on se vastaava jännite, niin sehän tietenkin nyt sitten riippuu, minkälainen siinä on se vastus siinä kannalla.
Me voitaisiin varmaan, mutta olisikohan tässä vaiheessa kuitenkin hyvä joku simulointi katsoa esimerkiksi tästä transistorin vahvistumista. Siinä on kuitenkin jonkun verran tekemistä. Sitä ennen katsotaan, mä muistin aikaa nyt ensinnäkin pari asiaa. Tuolta kotitehtävät. Kotitehtävää. Kakkonen on tuolla. Eli tässä on nyt semmoinen transistorilasku, mikä äsken käyttiin tuossa ennen taukoa. Samantyyppinen. Nytten... Nyt tässä on sanottu, että laske toimintapiste se kuut kytkennästä nuo suuret. Nyt tässä ei, näillä tiedoilla, lähtötiedoilla, mutta tätä ei minusta pysty ratkaisemaan, mitä tässä kuvassa on annettu, tämä jostain oppikirjasta. Niin minä olen nyt sitten valinnut tuon VCEn, että se on puolet käyttöjännitteestä, eli 10 volttia on tämä väli, tuo noin. Siitä se lähtee silloin purkautumaan se tehtävä, mutta nyt tuota, tässä tulee sitten semmoinen tilanne, että tämä VBE on isompi kuin 0,7 volttia, että älkää sen antako häiritä. Se nyt tässä nyt vaan käy näin, näillä lähtötiedoilla. Mutta eli nyt jos tuo tiedetään, että tuo on 10 volttia tuo VCE, niin sen jälkeen jännitteen jaolla saadaan jännitteet noita 470 ja 2,2 kilon vastuksiin. Ja sen jälkeen voidaan laskea kollektorivirta, ja sitten kun virtavahvistus tiedetään, voidaan laskea kantavirta. Kun kantavirta tiedetään, niin vastus tiedetään, niin voidaan laskea jännite tuossa, jännitehäviö tuossa kantavastuksessa ja niin edelleen. Ja kun tuolla tiedetään, tietenkin sitten kun tiedetään kantavirta ja kollektorivirta, niin voidaan emitterivirta laskea. Ja niin edelleen. Siitä se sitten lähtee purkautumaan tuo tehtävä. Sitten toinen tehtävä on tämmöinen kytkin tehtävä, eli tuota, nyt on punainen LED, jota ohjataan tuommoisella 2N3904 transistorilla. Nyt pitää sitten laskea tässä nuo vastusten arvot. Eli vähän aika lailla samantyyppinen tehtävä, mikä tuossa käyttiin esimerkkinä. Eli nyt tällä punaisen LEDin kynnysjännite on 1,85 volttia ja tällä on suurin sallittu virta 20 milliampeeria. Ja nyt, että ei nyt vedetä sitä sinne maksimeen, niin mitoitetaan virraksi 16 milliampeeria. Ja näiden tietojen perusteella, niin mitkä nuo vastusten arvot sitten pitäisi olla. Se pitäisi suhteellisen helposti siitä mennä. Kantavirtaakaan ei olisi tarvinnut tuossa edes antaa, senhän olisi voinut laskeakin siitä. Joo, tuossa on siis kotitehtävät ensi viikkoon. Nyt siellä... Sitten on noita monivalintatehtäviä, niistä nyt ei sen enempää. Siellä on yksi tehtävä käsin korjattava, se täytyy minusta katsoa myöhemmin. Labroista sen verran, että nyt kun ensi lauantaina on niitä labroja, niin töistä. Eli ensin on tuo diodimittauksia, eli tehdään diodin ominaiskäyrän mittaus, puoliaaltotasasuuntaus. Ja sitten pannaan tuohon rinnalle kondensaattori, tehdään tuo huipputasasuuntaus kahdella kondensaattorilla eri suuruisilla. Sitten tämä kakkostyö on nyt tämä transistorivahvistin.
Vaikka meillä nyt se käsittely jäi pikkusen kesken, ei me tänään sitä nyt ennen tätä nyt käydä sitä läpi, että miten ne vastukset sinne pitää mitoittaa, katsotaan ne ensi tunnin alussa. Mutta ehkä se on ihan hyväkin nyt tuota tehdä tuo labra siinä välissä. Mutta kuitenkin täällä niin suosittelen jälleen lämpimästi, että vilkaisette nämä ohjeet läpi. Täällä on tämmöinen ukasi, että jos näitä ei ole näitä laskuja laskettu, niin lentää pihalle, mutta en minä nyt semmoista viititteä. Kyllä minä annan nämä sitten nämä oikeat vastaukset siinä vuoron alussa. Mutta tässä on nyt se kytkentä tosiaan, mikä siinä tullaan tekemään. Eli meillä on, kun tiedetään tuo käyttöjännite, tiedetään, oikeastaan siinä nyt ei välttämättä mitään muuta tarvitse tietää, kun käyttöjännite ja tuo transistorin virtavahvistus, niin tietyillä oletuksella sitä voidaan nuo vastukset sitä laskea. Ja nuo kondensaattorit, että siinä on kaksi kappaletta kondensaattoreita, ja nyt se vahvistettu signaali otetaan tuolta tuon kuormitusvastuksen yli. Mutta nuota voi sitten laskeskella tuossa kahtoon valmiiksi, miten nuo nuotusta lasketaan. Ja sitten on tuo kolmos labra. Siihenkin löytyy ohjevideoita, se on operaatio vahvistin. Oikeastaan siitä nyt ei tässä vaiheessa voi paljon kannata sanoa enempää, kun ei ole nyt siihen ennätetty vielä mennä. Eli tämmöisen vahvistimen tämä AC-jännitevahvistus, eli miten se vaihtojännitettä vahvistaa, se on siis tuo V out per V in, joka on suurin piirtein yhtä kuin tuo RL per RE, eli tuon kuormitusvastuksen ja REn suhde. No se pätee silloin, kun on tuo, eli RL per RE, se pätee näköjään desibeliasteikolla aika lailla hyvin. Ei mennä vielä noihin muihin transistorikytkentöihin. Me voitaisiin pikkusen katsoa tätä transistorin piasointia jännitteen jaolla. Eli laitetaan tämä nyt alulle tämä homma ja tässä on muutama minuutti aikaa ja sitten jatketaan ensi viikolla. Eli nyt siis kun me halutaan asettaa ne tasajännitteet niin, että se toimintapiste on keskellä sitä kuormitussuoraa suunnilleen, niin meidän täytyy siis päättää nämä neljä vastusta, minkälaiset arvot niille annetaan. Ja tässä on nyt näitä kaavanjohtoja muutama, minä en näitä lähde tässä käymään läpi, kun me voidaan vaan ottaa pari aputulosta nyt siihen käyttöön. Eli ensinnäkin tämmöinen Rin, joka on nyt tästä kannalta maihin oleva resistanssi, se on niin periaatteessa R2 ja RE rinnan kytkettynä. Niin sille saadaan tuommoinen arvo, että se on beta kertaa RE. Ja sitten toinen kaava, mitä me täällä tarvitaan tässä transistorin mitoituksessa on tämä VB on R2 per R1 plus R2 kertaa VCC. Eli tämähän ei ole muuta kuin jännitteenjako. Eli jännite tästä kannalta maihin VB. Saadaan suoraan jännitteen jaosta, kun tämä Rin on 10 kertaa suurempi kuin R2. Eli Rin on se resistanssi, jonka kanta näkee maahan. VB on jännite tästä kannalta maahan. Ja tuota, lähdetäänpä pohtimaan tätä asiaa, eli nyt tämmöisen transistorin vahvistimen mitoitus.
Tarkalleen ottaen siis yhteisemitteri kytketyn transistorivahvistimen mitoitus. Eli täytyy panna se kytkentä taas näkyviin ensin. Kanta. Nyt meillä täällä on jo merkitty jännite lähde noin. Plus miinus RC. RE. Kumikospäinen siinä mallissa nyt oli. Sehän pitää olla oikeinpäin kuitenkin. R1, R2. Pannaan vaikka 15 volttia. No jotakinhan meidän täytyy tietenkin täältä nyt olettaa tunnetuksi, että me voidaan ihan tätä sumimutiikassa lähteä ratkaisemaan. Ja ainakinhan me nyt voidaan ajatella, että tuo virtavahvistus, jos meillä on se BC547C-transistori, niin annetaan nyt se ainakin, eli BC, tai tuo BOS, se 420, joka on sen kyseisen transistorityypin minimi, eli se on ainakin tuo, se voi olla jopa 800, mutta se siis vaihtelee transistorista toiseen. On muuten sitten joitakin tiettyjä yleismittareita on, joilla voi suoraan mitata transistorin tuo virtavahvistuskertoa. Mulla itselläni itse asiassa on semmonen. Se taittaa muuten näkyä niissä videoissa paremmin. Jossain se transistori kytkiminen videoista. Meillä koululla ei ole semmoisia mittareita, joilla pystyy sitä mittaamaan sitä virtavahvistusta. Jotakin muutakin mennyt täällä. Nyt meidän pitää varmaan kiinnittää se toimintapiste, VCE. Eli mihinkä me halutaan justeerata se, niin voidaan se nyt sitten, jos meillä on 15 volttia, niin pannaan se vaikka toimintapisteessä VCE olisi niin kuin 8 volttia vaikka. Se on suurin piirtein puolessa välissä. Ja katsotaanpa taas se kuva ja tuohon. Pannaan tuonne yläindeksi Q, eli niin kuin se toimintapiste. Mulla on tähän olemassa muistiinpanot, mutta niin kuin minä sanoin, niin otan tuonne työpaikalle. Eli tuolla olisi tuo käyttöjännite, täällä on 15 volttia. Nyt meillä se toimintapiste, mihin me ollaan just teräämässä, se olisi jossain tuossa se 8 volttia. Ei tarvi olla tasaluku, se voi olla ihan mikä tahansa, se voisi olla myös 7,5 volttia. Mutta nyt johtuen siitä, että se täällä tämä alussa tämä käyrästö, kun nyt muistetaan, miten se ominaiskäyrästö menee, että kun se se ei lähde mene ihan tuonne nollaan asti, kun se menee vähän niin kuin näin, tämä se ominaiskäyrä. Tämä on nyt vahvasti liioiteltu, mutta se siis ei mene ihan tänne. Että se oli luokkaa 0,2 siinä se. Niin se ei myöskään se toiminta-alue ole ihan niin kuin tältä nollasta maksimiin, vaan se niin kuin ei me pystytään jollakin tämmöisellä pätkällä sitä käytännössä siis operoimaan. Se, silloin kun se on siellä kyllästystilassa, niin me ei voida. Se yhtä aikaa ei toimi siis kytkiminä ja vahvistimina, eli jos se on tällä kyllästystilassa, niin se tällä alakupätkällä, niin me periaatteessa se pitää sitä jättää pois semmoinen. Tämä oli se kyllästystila täällä. Että meillä ei ole ihan sitä 15 volttia käytössä. Sen takia minä tämän just teräsin pikkusen ylemmäksi. Se on ihan periaatteessa mikä tahansa luku voi olla.
No niin, eli nyt jos lähdetään kuitenkin siitä liikkeelle, että mikä meillä olisi se maksimi IC:n arvo. Eli jos ajatellaan, että meillä se VCE, se, missä se menee siihen kyllästystilaan, olisi 0,2 volttia. Ja se on ehkä nyt helppo lähteä tätä käyrää tutkimaan tuolta pisteestä, missä me ollaan tuolla ihan nollassa. Eli kun IC on VC on, E on nolla, niin silloinhan meillä on tässä voimassa semmoinen kaava, että sitä VCE on nolla, meillä tämä jännite, tai siis virta IC on, nythän tämä kuluu tuossa 15 voltin, 15 volttia kuluu RC:ssä ja RE:ssä, kun pyöritään tämä tästä läpi. Niin 15 volttia on yhtä kuin IC kertaa RC. IE kertaa RE. Eli tässähän on ne jännitehäviöt silloin, kun ollaan tuolla pisteessä noin. Tai suora. Nyt ehkä on tässä sitten helppoin tehdä vielä semmoinen lisäoletus, että IC on yhtä kuin IE. Jolloin me tuo yksinkertaisesti tuo kaava tuon RC plus RE kertaa IC. No, nyt käytännössä tämän RC pitää olla reilusti isompi kuin RE. Selvästi isompi. Nyt vaan ihan raakasti valitaan. Tekijöihin. En kai minä tekijöihin tässä ole jakanut, kun minä vaan olen ottanut yhteisen tekijän. Että jos tehnyt tämän oletuksen, että IC on yhtä kuin IE, niin silloin saadaan tuommoinen. Eli valitaanpa näin, että tuo RC 9 kertaa RE. Tämä nyt on vaan ihan valinta. No miksi minä olen näin valinnut? Se selviää. Nyt pannaanpa vielä tuo seuraava välitulos tuonne. Tai tämä on nyt vaan niinku. Eli meidän täytyy jotakin tällä kiinnittää, että me nyt pystytään tämä laskemaan. Jos me ei mitään tällä niin kuin oleteta, niin me ei ikinä saa sitä laskemaan. Nyt me voidaan sitä seuraavaksi tehdä tämmöinen, että meillä on 15 volttia on yhtä kuin RC tai 9 kertaa RE plus RE. 9 kertaa RE plus kertaa IC. Ja nyt tälle transistorille itse asiassa tuo meidän pitää ne varmaan tuo IC:kin siitä nyt kiinnittää sitten, että me päästään eteenpäin. Mutta palataan jatketaan tästä nyt ensi viikolla. Kello on jo tasan 8, että meillä on nyt
päästy tuota transistoria suhteellisen pitkälle, niin jatketaan tästä transistorin mitoituksesta nyt sitten ensi viikolla juttua, miten me saadaan nuo vastukset sitä valittua. Eli nyt teillä on ne pari kotitehtävää siellä tähän liittyen. Mä panen tuohon, että jatkuu ensi viikolla. Jäi tämmöisen jännän cliffhangerin tänään tämä homma, mutta ehkä me nyt eletään tämän jännityksen kanssa ensi viikkoon. Joo, ei kai tässä muuta. Kiitoksia jälleen mielenkiinnosta ja tuota, palataan ensi viikolla vielä transistorin osalta juttuun. Joo, varmaan se on vaikea nukkua, kun jännittää niin paljon, mutta koetetaan nyt jaksaa ensi viikkoon. Viikonloppuja ja viikon jatkoja vaan kaikille.